Taas on hieno aurinkoinen keli. Helle päivä. Joensuussa niin on nuo kansainväliset suurmarkkinat. Elikkä sinnepä siis jokirantaan. Lähdetään tuohon suuntaan. Something to drink, sir? Yes, please. Coca Fanta water? Coca-Cola. Thank you, sir. Thank you. Kreikkalainen Pitagyros. Kanalla ja mitä kaikkea siellä onkaan. Ja kolaa. Eli olemme täällä kansainvälisillä suurmarkkinoilla Joensuussa ja kreikkalaisesta paikasta nyt tämmöistä. Jes, ruvetaan maistele. Tämmönen herkku. Otetaan siitä purasua, että minkälaista tää on. Kastikkeet puuttuu ihan kokonaan. Onko tässä mitään kastiketta? Ei oo. Kreikkalainen Pitagyros. Joo. Kuivaa kuin mitään. On siellä jotain kastiketta tuolla välissä. Tien näkyykö siihen, mutta aika vähän. Täällä on hirvittävä helle. Oho, hirvittävä helle.
hiki valuu, niin tälle 2 pistettä. Tämä yhdistelmä 10. Että aika arvokasta. Elämä on sinänsä hyvä, että rahalla pärjää, eikä tarvitse selkänahkansa myyä näiden takia. Mut joo, minä jatkan syömistä. Jatketaan sitten reissua tuonne. Melkoinen kuumuus on kyllä tämmöiselle isolle äijälle täällä hilippasta menemään. Meinaa hiki tulla ihan välillä. Ja tuossa kävin Leenan lettukahvit juomassa. 7 € etolettu ja kahvi. Tosin se oli hillolla ja tuolla kermavaaholla, että hyvähän se kyllä oli. Ja nyt on maha niin kupurallaan, että tytär on tulossa tuossa kohta puolin tänne, niin vielä jatkan tätä reissua, mutta tähän perään nyt sitten vaikka tunnelmakuvia täältä tuommoisen kansainvälisen musiikin kerran. Olkaapa hyvä. Kiitos kun katsoit videon. Mahotonta meininkiä täällä. Joka puolella soi ja laulut raikaa ja ihmisiä on. Täällä on kyllä paljon vähemmän ihmisiä nyt kuin mitä on aikaisempina vuosina ollut. Että